No niinhän on pitää. HT Rock the Winter kävi. Jee, jee, jee. Vihdoinkin Timo jossain vasta paskalla. Satana pakka vaan jee. Saadaan tehdä jotain hauskaakin. Jaksatte. Hiomista koko ajan. No niin, kauheeta. No niin. Vittu, tää on aina ainoa aika, että... No, plussa kelit. No, ei se mitään, hei. Jatkuu. No. Mutantinin ja ilpikon ovat aivan perseestä. Koskaan en ole niistä henkilökohtaisesti tykännyt. En vakin yhtään. Timo. Ketäs heina tää on? Mä en nyt kyllä yhtään tiiä. Eihän tää nyt pitänyt. Ei toi kyllä Timo näytä. Tota... Oi vittu! Tota, mites tämä kalja? Minä oon vaan kyllä. Onko se jotain syötävää? Venä! Savu siikaa. Saat vaikka koko siia, jos lähdet pois. Sentään. Se on tällä viikolla laitettu pakkaan. Siis. Ihan minne on... Vittu herra, mikä? Huhhuh. Mikä vittu? Hei, pari viikkoa sitten. Niin? Jumalauta, lehdessä oli joukamurhaaja Jens Jyväjoki. Se on töissä siellä vitun teurastamalla tässä lähellä. Onks tää sellanen? Sieltä... Ai niin hei, onks ne muijat, mitkä oli... on siellä keskustassa, tiedät, missä me käydään lihaa ostamassa? Niin sama, taisi ollakin joo. Sama lafko. Joo, teurastamasta sieltä ei ole ihmiset eikä elämät yksikään palannut hengissä. Tai muutama huonossa kunnossa. Mutta... Mä kyllä aistinkin, että jotain outoa niissä oli. Ei, nyt on pakko saada viinaa ja kerrotaan kaikille tästä. Joo, joo. Ei jumalauta.